Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master, oikein mulla on tervetuloa jälleen Minecraft Hardcoren pariin. Ja mitä meillä viimeksi jäi kesken on se, että me otetaan meidän ironfulleja täällä, me muuten saadaan ne nytten. Ja seuraava juttu, mitä me tarvitaan, on puuta. Ja puutahan me saadaan hakattua kirveellä. Ensiksi me tehdään itsellemme kirves. Ja sitten me lähdetään pihalle. Ja mä tarvitsen myös puuta siihen, että mä saan tehtyä kilven itselleni. Oh no. No creeper. Mulla on teistä huonoja muistoja. Op. Hyvä, älä räjähdä. Op. Mitä? Mulla oli full ironit. Mulla oli full ironit. Miten niinku ees hardcoressa se one-shottaa mut full ironeilta? Joo, mä tiedän, että on hardcore, mut silti. Full ironit ja se one-shotta. Mä luulin, että mä saisin tapettua sen. Mut näköjään mä en tehnyt tarpeeksi damage. Miten tästä taas kävi näin? Mä olin full HP. Mulla oli full iron. No mä olin kyllä ihan sen vieressä, mut silti full iron, full HP. Boom. One shotti. Joo. Eiköhän nyt... Yeah.